mukaan ja sen jälkeen tietysti aivan tykki jatkoihin. Toivottavasti kaikilla teillä on liput sinne myös, jos ei ole, niin voi käydä ostamassa keikan jälkeen vielä. Hyvä, mutta näyttää hyvältä, että juomat on pöydässä ja ihan hetken päästä päästetään tuo neljäs seinä palloille. Nauttikaa illasta! Onko sä varma, että se on kunnossa?
reissuja. Muutamia päiviä, sillä on vielä aikaa. Mä vedätkö tätä lihaa? Joo. Ai, mä ajattelin, sä puhut siitä maidista. Hei, makelle tulee ihan hirveen kuulua. Niin että, onks täällä kuulua vai onks se vaan sää? Oho, kylläpä nyt taas rupetaan. Hyi hittoo. Hei, tää on ihan samanlainen haju kuin oli eilen se baarissa. No, mä en. Tää on ihan samanlainen haju kuin oli eilen se baarissa. Hyh. Onks täällä jotenkin kuuma vai onks se vaan sää? Onks täällä kuuma vai onks se vaan sää? Tää on ihan samanlainen haju kuin eilen siellä baarissa. Muusi. Tää on ihan samanlainen tekis kuin eilen siellä baarissa. Muusiks. Täällä on ihan samanlainen haju kuin eilen siellä. Hei! Hei! Tekeekö pahaa lihaa nähdä? Katsot sitä lihaa nyt! Katso sitä lihaa! Mä katson! No niin, oksettaako vielä? Oksettaako vielä? No juu! Sitten sä nielät sen. Tosta otat suolia, kato sen, noin! Hengität syvään. Tänne ei rapulassa tulla jumalauta. Seis Kirsille kahden sanan lauseen. Hitto! Mitä sä oikein joit teille? Kossuvissyy. Pelkästään kossuvissyy? No, just. Joo, just. Eikö sulla mitä? Miten sä voit ryypätä keskellä viikkoa, vaikka sä tiedät, että tänään on töitä? Taaksepäin. Miten sä voit ryypätä keskellä viikkoa, kun tiedät, että tänään on töitä? No, kossuvissyy. Pelkää kossuvissyä. Joo. Mitä sä joit teille? Eteenpäin. Mitä sä joit teille? Kossuvissyy! Pelkkää kossuvissyä! No joo! Mitä sä voit käydä baarissa keskellä viikolla, kun sä tiedät, että huomenna on töitä? Oli polttarit! Kenen polttarit? No oli se nyt heti sama. No, mun sisko. Menikö se ei, se meni naimisiin? Joo, meni! Ei vitsi. No eihän sun olisi näyttänyt tulla töihin sitten ollenkaan. Kyllä mä oisin ymmärtänyt. Voinko mä lähteä? No et sä keski, et sä enää lähteä. Sä olet täällä jo. Hei, sieltä tuu musikaali. Kun kerran tulit tänne mun kanssa näitä suolia katsomaan, voit syvään sieraimeen nuhkaista sitä tuoksua luovaa. Heavy metal, opera, rap,
mikä se oli? Isäri Tekno. Hip-hop. Siellä takana oli jatsi. Roge jatsi. Avantgarde. Gregoriaaninen huono musiikki. Gregoriaaninen. Nyt on hyviä levyjä autossa siellä. Otetaan pari vielä. Koreapop. Mikä? Koreapop. Korepop. Koreapop. Korealainen pop. Voiko se laulaa ruotsiksi? Voi. Kim Jong-un. Otetaan vielä muuta. Iskelmä. Iskelmä. Miten se pystyy hatusta heittää? Ihan aika. Ei mitään virikkeitä ymmärrä, että mennään ihan hatusta. Ja neljäntenä, mutta ei olekaan vähäisimmäinen uusin jäsen, joka istuu tuossa sinisessä supätässä. Kyllä, tänään kirjoitettiin soppari. Saanko kysyä, mikä herran nimi? Ensus. Mikä? Petrus. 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 Kiitos Petrus. Sä olet nyt, meillä olisi lisätä meidän nettisivuille ja kaikki okei. Okay. Hyvä! Eiköhän me tällä päästä alkuun. Ja mikä oli teidän unelmatyöpaikka, kun te olette lapsi? Poliisi. Poliisi. Mitä muuta olisi halunnut olla? Opettaja. Opettaja. Lentäjä. Pappi lentäjä. Mikä siellä takana oli? Keinosiementäjä. Mä menin kysymään vielä uudestaan, että mikä se. Mikä tässä on? Joku sanoi teistä jotain tässä. Lentäjä. Lentäjä. Minä lentäjä. Riku on maailman johtava lentäjäfirman johtaja. Ja hän on työhaastattelussa Kirsi, joka tulee käymään työhaastattelussa. Ja sitten kaikkiin kysymyksiin, mitä Riku esittää, niin Kirsi laulaa vastaten. Ja mä heitän täältä musatyylillä ja yritän mahdollisuuksien mukaan soittaa se. Ja Kirsi vetää siitä yhden biisin sitä vastauksena. Olkaa hyvä. Terve! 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 Lindholm. Tuominen. Teillä on paikka auki. Joo, kyllä täällä näitä hakijoita riittää, mutta niin näköjään. Kiva, kun pääsit tulemaan. Niin. Kiitos. Sä oot tietysti innokkaana tulossa, niin aloittaa ihan sun lapsuudesta. Iskelä! Mä tapasin istua kalliolla. Katselin siipien havinaa. Mun kylläni tunsin tuulen viren. Joka oli kova. Ja mä tiesin, että mä tahdon taivaalle. Mä tahdon taivaalle. No, tää on hieno nähdä, että kaikki työhakijat tossa niinku tatukkaan mukana on myös hakijat. Kiva, kiitos. Tää on vähän verissä se homma. Joo, mites koulupuoli sitten meni? Opera. Mä menin. Sen verran, että mikä on sun vahvin puoli?
Vallisero. Minä pääsen Vallisero. Vallisero. Kun päästiin näin hartaisiin tunnelmiin, niin tämä seuraava on luonnollista aasisilta jatko. Mikä on joku semmoinen arkinen ongelma, mitä se jotenkin kamppailette päivittäin ja ottaa vähän päähän, mutta ei ole niinku mikään ylitse pääsemättä? Hiustella. Hiki. Joka päivä lähtee hiustella. Sukkien hoito. Jäi kahvikeitin päähän. Sukkien vienti. Kyykinpesu. Äiti. Sukkien vaihto oli aika kova. Mikä siellä sukkien vaihto erityisesti ottaa päähän? Kun niitä pitää yleensä vaihtaa. Niin. Okei, okay, sukkia pitää vaihtaa, kyllä päästä. Tää oli eturivissä oli nainen, jolla on pallihiki, mutta kukaan voitti. Niin en mä tiedä. Okei. Mennään sillä tavalla. Siirtyä paljon jalan kallaan. Eipä saatu kunnon kiveä
vajaa. Tämä seuraavaksi, koska improvisaatio perustuu siihen, että ei tiedetä etukäteen, mitä tulee tapahtumaan, niin haluaisin seuraavaksi ottaa täältä meidän taikahatun ja laittaa sen tuohon. Tässä on sellainen musta silinteri ja kaivaa täältä yhden vapaaehtoisen nimen, joka nostetaan tähän lavalle. Eikö? Sanna! Sanna on meille kipinäinen, jota saatko aikaa. Tää Riku kertoo sulle tuossa hiljaa sillä aikaa, mitä pitää tehdä, kun mä kerron yleisölle, mitä tapahtuu. Mä kysyisin teiltä, arvoisa yleisö, seuraavaan kohtaukseen, ihan minkä tahansa san... Ei, mikä tahansa sanoo? Taas vaihe. Missi. Mikä? Missi. Missi. Seuraava kohtaus on inspiroitunut sanasta missi. Ja se ei ole mikä tahansa kohtaus, vaan satalainen opastetaan tuolla juuri syntikan takana, että hän vainelee tuolta randomisti näppäimiä. Ja Riku on asentanut semmoisen softan siihen, että siellä tulee erilaisia ääniefektejä. Ja meidän pitää ne sitten Rikun kanssa ottaa tähän kohtaukseen mukaan. Haluatko testata ihan vaan? Testaa sieltä vaan. Joo, paina ihan pohjaa pitkän aikaa, sitten tulee sitten pohjaa. No, mä tykkään painaa pohjaa. Hey!
soittimen taakse ja... Joo. Ja mä pyydän, että Sanna, älä ikinä tuu meille kylään, kun mulla on oikeesti kappo. Off limits. Tuota... Otetaan vakaksi. Joo. Tuota, no niin tehdään semmonen homma, että mä tarvitsin teiltä nytten jonkinlaisen vastakkainasettelun. Nämä vai nämä tyylin keksi. Vaikka sinä kummasta tykkäät enemmän. Antakaa joku tällainen. Yhdessä paikoin. Stringit vai bokserit? Stringit vai bokserit? Ja tota, koska musiikissa on välillä, ainakin rap-musiikissa ja muussa alakulttuurimusiikissa on välillä tämmönen battle-tapa, niin me battletaan nyt sitten Rikun kanssa pari rundia. Me saatte päättää, kumpi on parempi. Ja meidän battle-aiheena on stringit vai bokserit. Ja toinen säästää aina toisen biisit. Onko sulla valmiina työtä? On. Ah, no sitten mä varmaan aloitan. Mä päätän, kumpi mä aloitan, stringit vai bokserit. Kyllä. Kyllä tai itse. Kun mä paan näpäleni, mä tunnen olevani jotain enemmän kuin mitä ilma on. Jäänyt mun vanhat bokserit.
kerros. Hei, mä tarvitsis yks vapaaehtoinen. Ei oo paha juttu. Siitä meidän johtaja neiti, saanko pyytää teille lolle? Ei mun kenki käy houtukaan. Ei se mitään, mulla on stringit. Mä oon Jenskärin takana onneksi. Oh, heippa, mikä sun nimi on? Jenska Vaa. Meillä on täällä Jenska Vaa, antaa iso tatu Jenska Vaalle. Mä kysyn sulta 3 asiaa sun lempitreffeistä. Ja minne sun unelma prinssi veissut, tai prinssa, niin veissut treffeille? Mikä on sun unelma treffeistä? Bensi hyppäämään, okei. Okay. Sitten kun olette käyneet bensi hyppäämässä, niin mitä sen jälkeen? Mikä on mahtunut jatko siinä? Ryyppää. Joku spessu juttu, mitä tapahtuu siellä teidän ryyppy niin kuin meiningeissä. Joku se on mikä älyttömän romaattinen, mikä sulattaa sun polvet ja sielun ja kaikki. Huumeita. Se on se sielu. Mä nopeasti toistan. Eli ensin bensi hyppää, sitten ryyppää ja sitten siellä romaattisesti vedetään herskaa. Vähän kevyempi alku ja sitten siirrytään siihen kovaan kakkoseen. Kertaa 3 asiaa ja käykö kylmässä kylmä takaisin. Tää ei ollut varmaan kenenkään paikkaa. Sanna istu tässä, Sannakin on heitetty pois. Tää on nyt lähtenyt lahjamainen ihan kokonaan, en voi sitä istua vai? Toista vaan! Jenska Vaa. Jenska Vaa. Se on niinku venäläinen nimi, Jenska Vaa. Ja oma nimi on sellainen, että ollaan nyt vähän haastateltu tässä häntä hänen lempitreffeistä ja sun pitäisi laulaa ja nyt arvata hänen lempitreffit. Ja hyvä yleensä, me tarvitaan teidän apua tähän. Elikkä sitten jos riippuu aika lähellä, että se on just arvaamassa, se on aika lähellä. Voitte napsuttaa sormia, kokeillaan. Okei, napsuttaa sormia. Täällä oli. Ja sitten, jos hän arvaa oikein, niin annetaan nyt vaan päälle. Kolme asiaa. Okei, Jenska Vaa. Ja sitten, kaikkein siistein pointti tässä on se, että miten Riku voi arvata nää, ellei joku sitä selitä. Kirsi tekee miimisesti nää kaikki. Okei. Oi Jenska Vaa, mä haluun muistuttaa siitä yöstä, joka jaet. Sä laitoit päälles nahkahousut. Ei, mä laitoinkin omani kuivumaan. Sä nauroit vaan ja näytit sormella. Mustaa makkaraa.
Hyvä, minä olen vähän. Minä olen vähän järjestänyt asiat, kun minä olen voin vähän hiljempaa selittää teille kuin niin. Tuota, antakaa kaksi arkipäivän esinettä. Antaa yksi. Puoli. Milto. Kyllä sakset. Sä olit tässä jo etätä suutena. Ei, se olisi. Toisin hyvä. Maks. Juustohöylä. Juustohöylä. Ja toinen. Hammasarja. Juustohöylä ja hammasarja. Selvä. Me laulamme teille tähän loppuun pienen laulun siitä, kuinka juustohöylä ja hammasarja on tavallinen. Beisi. Beisi. Eli ei eroa tuosta äskeisestä tarinasta juuri lailla. Ei varsinais. Ei varsinais. Tähän lyhyet kaksi. Peace.